Maria Kihlström, tervetuloa. Kiitos. Sulta on tulossa jo neljäs kirja. Se kirja on seksuaalikasvatuskirja ja sen nimi on Oikeilla nimillä. Kerro vähän tästä kirjasta. Eli tämä on ensimmäinen tämän Oikeilla nimillä kirjasarjan kirja. Ja tämä on kaikille aikuisille, eli vanhemmille, mutta myös isovanhemmille, kummeille, opettajille, varhaiskasvatuksen ihmisille. Just sitä varten, että me aikuiset ollaan niin avainasemassa seksuaalikasvatuksessa ja siinä, että lapset ja nuoret saa sen oikean tiedon ja niillä oikeilla nimillä. Eli selkeästi me tehdään me aikuiset jotain väärin sen seksuaalikasvatuksen suhteen, kun mekin tarvitaan opastusta siihen. Se väärin on aika niin kuin rajusti sanottu, että mä ajattelen niin, että kun mä oon pitänyt esimerkiksi isoja luentoja, niin kuin ihan sosiaaliterveys- ja kasvatusalan ihmisille, niin saattaa olla 500 ihmisen luento, missä 5 ihmistä vastaa, että ne on saanut hyvää seksuaalikasvatusta, kun mä kysyn. Ja mä jotenkin ajattelen, että ei se ole väärin tai ei se ole kenenkään vika, vaan kaikki vanhemmat on aina yrittänyt niiden tietojen pohjalta toimia, mitä on ollut. Ja maailma on muuttumassa ja onneksi seksuaalisuudesta aletaan puhumaan ja se on ymmärretty vihdoinkin vähän eri tavalla. Ja nyt meidän vaan täytyy päivittää ne tiedot, mitkä on meiltä jäänyt ehkä saamatta silloin, kun me oltiin itse lapsia ja nuoria. Mitä seksuaalikasvatus oikeastaan edes on? Mitä se pitää sisällään? No, ensinnäkin pitää ajatella niin, että se on osa kasvatusta, osa ihmiseksi kasvamista. Se on niitä tärkeitä vuorovaikutustaitoja ihmissuhteissa. Se lähtee siitä lapsen kehon arvostamisesta ja kehon osien nimeämisestä, tunnetaidoista ja pienillä lapsilla ennen kaikkea siitä, että me vastataan niiden kysymyksiin ja lapsella on lupa kysyä kaikkea. Että me ei suututtaisi, jos me ei tiedetä johonkin, niin me voidaan vastata vaan, että okei, otetaan selvää. Niin kuin sä tiedät varmaan äitinä, että kun lapset kysyvät, miksi taivas on sininen, niin on silleen, oh. Mitä sä tähän sanon? Kysytään Googlelta. Kyllä. Niin tavallaan tässä on ihan sama asia, että me aikuiset osataan löytää se oikea tieto tavallaan. Me tiedetään ne legitiimit tahot ja jos me ei tiedetä, niin tämä kirja kyllä vastaa siihenkin sitten, että mistä löytyy oikeaa tietoa. Ja sitä kautta me opetetaan sen lapsellekin, että kaikkea ei tarvitse tietää, mutta niistä kannattaa ottaa selvää. Silloin kun me ollaan oltu pieniä, niin meille ollaan annettu seksuaalivalistusta. Kyllä. Eroiko se jollakin tavalla kasvatuksesta? No se on se vanha niin kuin, nimi sille ja jos ajatellaan sitä niin kuin, vaikka 90-lukua seksuaalikasvatuksessa, niin se on ollut seksuaaliterveyspainotteista paljon enemmän ja tavallaan ehkä siellä on ollut kuitenkin se varotteleva sävy. Ollaan käyty läpi niin kuin ehkäisypuolta kondoomin käyttöä ja puhuttu seksitaudeista. Silloin ne oli sukupuolitauteja, mikä on nyt jo historian jäänyt sana. Ja niin kuin tytöille puhuttiin kuukautisista toivottavasti, mutta tavallaan puhuttiinko siitä, että miten vaikka kun ollaan ekaa kertaa niin kuin ehkä suunnittelemassa tai lipumassa sitä kohti, niin puhuttiinko mitään siitä, että miten varmistetaan toisen suostumus tai miten puhutaan tunteista tai että siihen liittyisi nautinto. Että seksiä harrastetaan nautinnon takia itse asiassa. Tällaisia niin kuin, nyt siihen on tullut paljon lisää ja tietenkin moninaisuus, puhe seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuudesta, perheiden moninaisuudesta. Et mä oon ihan hirveän iloinen siitä, miten paljon se on muuttunut hyvään suuntaan, mutta työtä on vielä tehtävänä. Niin ennen puhuttiin kukista ja mehiläisistä. Nauraaks nykylapset päin naamaa, jos tällaisista alkaa puhua? No mä sain tohon liittyen itse asiassa hirveän hyvän viestin Instagramin kautta sinne mun Puhumuru Instagram-tilille 17-vuotiaalta tytöltä, kun se oli seurannut tätä mun kirjankirjoitusprosessia ja se oli pitkä viesti, mutta ehkä tähän liittyen siinä oli tarina siitä, että hän oli 10-vuotiaana kysynyt vanhemmilta, että miten se seksi on ja vanhemmat ei ollut kysynyt, mitä seksi on, vaan mistä lapset tulee, että miten ne niinku tää saa. Perus. Niin, tää perus niinku, ja vanhemmat oli edelleen väittänyt, että haikara tuo vauvat. Ja se tyttö oli tavallaan tiennyt, että ei se ole niin, mutta se oli halunnut kysyä vanhemmilta, kun oli koulussa puhunut kavereiden kanssa. Sitten se meni kaverin kanssa katsoa pornoa. Mm. Että ne tarkisti sen sieltä. No sano seksuaaliterapeutti, niin miten tollaiseen pitäisi niinku oikein vastata, että mistä ne vauvat tulee? Kertoo, miten juuri hän on saanut alkunsa, että osa vauvoistahan saa alkunsa perinteisestä heteroseksistä. Toiset vauvat saa alkunsa enemmän tai vähemmän sairaalan avustuksella ja sitten on lapsia, mitkä adoptoidaan tai on sijoitusperheessä, että aidosti kertoo lapselle, ei se lapsi mene rikki siitä, miten hän on saanut alkunsa. Mä luulen, että moni vanhempi pelkää ihan turhaa. Ja kun ne saa oikean tiedon itsekin, niin se pelko hälvenee ja sen takia tämä eka kirja on aikuisille. Mm.
mitä hyvää siinä on, jos lapsi on sinut oman seksuaalisuutensa kanssa ja tietää asioista? No siihen liittyy, se lähtee just siitä oman kehon arvostamisesta ja tuntemisesta, tietää oman kehon niin kuin ruumiin osat ja tietää ne oman kehon rajat, että kukaan ei saa koskea muhun tai mun ei tarvitse suostua mihinkään, mikä ei musta tunnu hyvältä. Ja sitten on ne tunnetaidot, että pystyy niin kuin ilmaisemaan niitä tunteita, että jos on niin kuin surullinen, iloinen, vihainen, mitä ikinä, ja tavallaan pystyy käymään keskustelua toisten kanssa, niin se ensinnäkin suojaa lasta. Se on kaikista paras suoja, ja kaikkihan me halutaan pitää meidän lapset niin kuin turvassa ja suojassa, etenkin seksuaaliväkivallalta. Ja toinen asia on tietenkin, että kyllähän me kaikki toivottaisiin, että meidän lapset ja nuoret aikuisina vois nauttia seksuaalisuudesta ja seksistä. Ja silloin kun ne nuorena lähtee kokeilemaan ja osa kokeilee vasta aikuisuuden puolella, niin totta kai me toivottaisiin, että nekin olisi hyviä kokemuksia, kokemuksia, mihin ne itse voi vaikuttaa. Mm. Miten sä puhut sun lapsille esimerkiksi niin kuin seksuaalisuudesta ja seksistä ammattilaisena? No ensinnäkin tietenkin ehkä mun ammatin kautta asioista puhutaan, jos ne jotenkin tulee ilmi jostain lasten keskusteluista. Ehkä tärkeä juttu on kuitenkin se, että meidän lapset saa kysyä ihan kaikkea. Mä pidän sitä siellä etenkin lasten kanssa ihan keskiössä. Ja sit kun mennään niin kuin tänne murrosien puolelle, niin lapset alkaa tarvitse aikuiselta myös enemmän tietoa. Lapsuudessa ehkä se niinku tärkein sellainen lasten kysymyksen rinnalle se tieto on puhua siitä niinku oikeudesta omaa kehoon ja niistä kehon rajoista ja siitä, että joskus joku aikuinenkin voi haluta lapselle pahaa ja sille ei ole oikeutta siihen. Mutta sitten kun mennään niinku sinne kohti murrosikää, ihan kertominen, miten se murrosikä on ja että jos sua joku asia ihmetyttää, niin saa kysyä ja sitten jos tulee huomaa, että on ihastumisia, rakastumisia, seurustelua, niin sitten ottaa puheeksi niihin liittyviä asioita ja esimerkiksi yhdellä mun ystävällä on nyt sen tyttö on niinku kysely e-pillereistä, niin se on aina välillä kysynyt multa ja hän tietää itsekin tosi paljon, niin ne on käynyt ihan keskustelua siitä, että no millainen se eka kerta, niinku, mitä siinä pitäisi ottaa huomioon ja miten sen kumppanikaan voisi puhua ja ollaan otettu esimerkiksi niin kun tytölle niin kun puheeksi myös se, tai tämä äiti on ottanut, että pojalla voi tulla vaikka erektiovaikeuksia jännityksestä. Että tavallaan aidosti voidaan kertoa sellaisia asioita, mitä moni meistä on vaan törmännyt ihan silleen, että jaha, tämmöistäkin. Mm. Osa on lähtenyt paniikissa pois ja on kantanut vuosikaudet häpeää tai niin kuin ajatellut, että vika on minussa, tai jäänyt vaan tosi ikävä kokemus. Ja ylipäätään muistutus siitä, että ekoja kertojahan tulee aina uusia, että eihän se ole se yksi vaan elämässä. Mistä se oikein johtuu, että meidän on varmaan lasten kanssa niin paljon helpompi, kun puhutaan seksistä, niin puhua niistä rajoista, mitä ei saa tehdä, kun sitten siitä nautinnosta? No, meidän aikana ei ole nautinnossa puhuttu, sen mä uskallan sanoa, että se ei kuulunut niin kuin keskusteluun. Et se on lähtenyt ennen kaikkea siitä, että pidän ne housut jalassa, Jenni. Sillä sä pysyt turvassa. Niin, pitkä hame. Sillä sä pysyt, Jenni, turvassa, kun on housut tiukasti jalassa. Ja niin kuin kaikki nämä antoi ymmärtää, mutta ei ymmärtänyt antaa. Ja hetken hurmio elämäsi turmio. Niin kuin tätä niin kuin näin, niin kuin suomen kieli on täynnä sitä, miten ollaan niin kuin jaettu. Et jos nyt onneksi puhutaan seksipositiivisuudesta, mihin kuuluu myös se itse asiassa, että kaikkien ei tarvitse haluta samalla lailla, kaikkien ei tarvitse nuoruudessa kokea ekaa kertaa. Se liittyy myös siihen, että minä määrittelen paljon kuin minä haluan ja mistä minä nautin. Niin tavallaan meidän nuoruudessa se oli enemmän kyllä niin kuin seksinegatiivisuutta. Mm. Onneksi Kosmopolitan alkoi ilmestyä silloin, kun mä olin 15, niin se vähän niin kuin toi tietä ja sitten tuli sinkkuelämät ja muut. Et kyllä se niin kuin mediakin auttoi murrokseen, mutta se tiedon lisääntyminen ja se, että vanhemmat muistuttaa siitä, että seksin on tarkoitus olla ihanaa, kivaa, nautinnollista ja niin, että ne osapuolet haluaa olla siinä mukana, niin se voi tuntua siltä, että onko tämä liian ällöttävää ja intiimiä kertoa tämmöinen, mutta silloin se lapsi tietää kyllä, niin kuin, tai nuori, että mihin se on ryhtymässä, että tuntuuko tämä nyt kivalta vai ei. Mm. Et siihen se osaa niin kuin sen hetken perusteellakin jo vastata. Sillä tiedon saamisella on tietenkin myös kääntöpuolensa, kun sitä tietoa on nykyään niin paljon ja kyllä on älylaitteet, niin hirveän harva voi varmaan välttyä esimerkiksi pornolta. Ei. Miten tästä pitäisi lasten kanssa puhua? No tuosta itse asiassa voi ottaa pienen sillan tähän kirjaan, miksi mä tämän kirjoitan, ja tämä on just se toinen puoli, että tietoa seksistä ja seksuaalisuudesta on enemmän kuin koskaan. Se on se Google ja pornomaailma. Siellä on niin paljon dataa, että
ne nuoret löytää kyllä, kun ne kyselee herra Googlelta ja kyselee kavereilta ja kavereiden älypuhelimilta. Eli meidän pitää opettaa niille samalla, kun me puhutaan medialukutaidosta, niin myös lukutaitoa tässä seksuaalisuuden maailmassa. Että ne osaa niin kun filtteröidä sitä, että mikä oikea tai mikä ei. Ja just kun mennään pornoon, niin porno on ulottuvilla, jos sä annat lapselle älypuhelimen. Mm. Ja vaikka sun lapsen älypuhelimessa olisi estot, kyllä siellä koulun pihalla jonkun älypuhelin on ilman estoja. Mm. Ja jos aikaisemmin isoveljet ja sitten löydettiin isien salaisia pornolehtikätköjä, niin ja edelleenkin niin kun älypuhelimet on samalla nyt niillä isovelillä, ne varmasti haluaa tulla kokeilemaan pienemmille edelleen, että säikähtääkö ne tai mitä tapahtuu, kun ne näyttää. Ja kaveriporukat, että siihen tarvitaan tietoa niin, että se lapsi ymmärtää aidosti, mitä porno on. Ja pornohan ei ole vain yksi asia, vaan sen alla on hirveästi kaikkea. No minkä ikäisille sitten noista asioista kannattaisi alkaa puhumaan? Että onko olemassa jotain tiettyä ikärajaa, milloin kannattaa lapselle puhua seksistä tai seksuaalisuudesta? No seksuaalikasvatuksen se niin kuin ydinsanoma on se, että ikätasoisesti. Sehän on siis murroksessa. Kaikki on murroksessa, koska se, niin kuin, mitä älypuhelimet ja niin kuin, niiden tuoma niin kuin globaali, kaikki se, mikä on niin lähellä, niin se pakottaa meitä koko ajan vastaamaan siihen. Ja se ensimmäinen asia oli se, että vastaa niihin lapsen kysymyksiin ja kerro just niistä, että sun keho on sun. Se on se ydin. Mutta sitten kun mennään tähän niin kuin älypuhelinmaailmaan, niin jos lapsella, kun se saa sen oman älypuhelimen, niin toivottavasti aikuinen varmistaa ne estot, mutta silti pitää puhua esimerkiksi groomingista. Eli joku aikuinen voi lähestyä lasta, on se sitten mikä tahansa TikTok, Instagram, YouTube, joku Minecraft, mikä tahansa Fortnite-pelimaailma, niin siellä on koko ajan aikuisia, mitkä etsii lapsia ja ne osaa sen. Ja ne voi, niin kuin ennen ajateltiin, että lasta houkutellaan pikkuhiljaa, mutta Suojellaan lapsia ry on esimerkiksi just puhunut, että nyt tapahtuu niitä, että se niin kuin yhden päivän aikana tapahtuu se kaikki. Ja lapsiporno on lisääntynyt ja sitä tavallaan tuotetaan myös sitä kautta, että kaapataan kuvaa siitä, kun jonkun kanssa käydään keskustelua. Että sitä on paljon asioita ja eihän näistä voi lapselle puhua, mutta aikuisen pitää olla tietoinen ja aikuisen pitää ennen kaikkea muistuttaa siitä, että mitä tahansa ikävää, outoa, inhottavaa, ahdistavaa kerro äidille tai isälle tai sille tutulle, turvalliselle aikuiselle ja mä en suutu. Miten tuosta groomingista sitä kannattaisi puhua lapselle? Että onko se silleen, että siellä saattaa olla pahoja aikuisia tai että ei saa kenellekään lähettää kuvaa? Mitkä ne sellaiset konkreettiset viestit, mitä lapselle kannattaa sanoa tuosta on? Ensinnäkin se, että jos lapsi alkaa jotenkin ihmetellä jonkun tavalla, että joku haluaa keskustella hänen kanssa enemmän, ja vaikka se väittäisi olevansa joku toinen lapsi tai joku toinen pelaaja, niin tavallaan jos lapsi yhtään ihmettelee sitä, niin olisi hyvä, että lapsi osaisi kertoa siitä heti. Ja just toi, mitä sä sanoit, että ei mitään kuvia ei saisi lähettää antaa, jos joku niitä kysyy, niin siitäkin olisi hyvä sanoa aikuiselle. Mm. Mitään kotiosoitetta, puhelinnumeroa ei saisi tietenkään kertoa. Ja ainahan silti käy niin, että lapset saattaa lähettää sen kuvan. Mm. Et niin vaan käy. Niin silloinkin lapsen niin kuin sit pitäisi kertoa. Ja siinähän saattaa jatkuu sen silleen, että lasta aletaan kiristää rahallisesti sen jälkeen tai pyydetään näyttämään lisää. Ja aikuinen voi myös näyttää lapselle jotain. Aivan. Et se perussääntö on se, että kerro, jos jotain ikävää tapahtuu. Ja sitten niinku ikätasoisesti vähän niinku näistä voisit kertoa enemmän. Et kyllähän niinku, ekaluokkalaisen kanssa puhutaan eri lailla kuin vaikka 12-vuotiaan kanssa. Sä oot, Maria Kieström, seksuaaliterapeutti. Kirjoitat myös blogia, joka on myös Instassa. Niin, se on nykyään enemmän Insta-blogi. Et samalla lailla kuin säkin. Niin normaalina bloggarina aloittanut silloin mitä 2016 ja sit se on niin kuin se on silleen vahingossa siirtynyt Instaan. Se on niin. Mielenkiintoista. Kyllä. Seksuaaliterapeutti tosiaan oot ja kirjoittanut muun muassa kirjan Iso O, matkaopas huipulle. Mitkä on sellaisia tyypillisimpiä syitä, miksi sun vastaanotolle hakeudutaan? No tietenkin, kun mä oon kirjoittanut näitä kirjoja naisen seksuaalisuudesta, niin tavallaan tullaan pohtimaan omaa seksuaalisuutta naisena. Saatetaan parina tulla miettiä, että miten me voitaisiin ammentaa. Sitten sellaisia ehkä tyypillisempiä seksuaaliterapiaan tulosyitä on tietenkin haluttomuus, halujen eriparisuus. Jotkut,
mieltymykset, jotkut voi olla jotenkin oikeasti erityisempiä, erikoisempia, jos ajatellaan tutkimuksien pohjalta, mutta sitten saattaa olla joku mieltymys vaan, mikä itsestä tuntuu jotenkin oudolta tai sellaiselta, että ei uskalla tai pysty ilmaisemaan. Ja seksuaalikasvatuksesta viime aikoina puhuttu paljon. On ihanaa, että tämän hetken vanhemmat on niin valveutuneita, että ne myös miettii sitä, että miten vaikka mun historiani vaikuttaa siihen, miten mä tuun kasvattamaan mun lapsia. Ja se on tämän mun tulevan kirjankin ytimessä. Et sen lisäksi, että mä kerron aikuisille tavallaan annan neuvoa, miten se lapsen seksuaalikasvatus etenee, niin siellä on puolet varmaan siitä, että aikuinen, että kaikista, niin kun, ennen kuin sä voit antaa tavallaan monipuolista tasapainosta seksuaalikasvatusta, niin sun täytyy ymmärtää sun historiaa, sun arvoja ja sun seksuaalisuutta nyt, tänä päivänä. Että sä tavallaan siirrä sitä lapselle. Mm. Tavallaan niitä arvoja, että jos vaikka seksuaalinen moninaisuus on itselle vielä vaikea asia, niin lapsen täytyy saada kuitenkin tietoa, että seksuaalinen moninaisuus on luonnollista. Tässä on tosi paljon tärkeitä asioita. Hei, kiitos oikein paljon. Kiitos, Jenni.